Niin, eli paljonko tässä nyt onkaan sitten käsittelyssä tuota lihaa? No, tässä, meillä tulee sinne käsitellä 40 kiloa yhteensä, mutta tässä nyt on osa tietysti siitä meidän lihasta, että laitetaan kaikki se siihen, mitä menee. Mitä lihoja nämä on? Eli possun niskaa. Possun niskaa palataan. Joo. 2 vuorokautta matala kypsennyksillä savupalliuunissa. Eli nämä on savustukseen menossa? Nämä menee savustukseen. Nämä on suolattu, itse suolattu tuoreena, ostettu ja nyt, nyt ne verkotetaan, jonka jälkeen sitten me nämä niin laitetaan savuuuniin ja palvotaan niitä 2 vuorokautta, jonka jälkeen sitten vakuumoidaan ja annetaan maun tasaantua ja siinäpä se sitten onkin.